Kilt om man kan lukta ofta åsi den Girgis slam den Girgis lukta I båt også noen blokkapitler. Jeg må kun lukke den godet kapitler. Mila oskobir. Oskomel hauda det ikke olemoi, baftide, juvaisisa, bassi baikide. Vi har kattesetna midda. De suru his vui, le kirkui, de hala slåpa hit. Dagt rekit batse, dådarstussan, at det ikke olemat ellen de govlun. Ifølge tro ble mennesker begravet I klipper og ur, på hellige steder, I uvikslet jord. For kirken var det viktig å få en slutt på de ugudelige skikkene. Knokler ble igjen som bevis for at det hadde bodd folk I områdene. Tjodi jai orrono. Besi sisa garvohuvun. Gerrisi da bidjun. Siellu galkai besat jodashit. I hundrevis av år lå de slik, klett I never, lagt I pulk. Sjelen skulle få vandre. Jeg ser lot jodasjekke. Orro jaska din. Tjeka det ikke morra avside. Gedgi vollai. Jokagatide. Gå så nå. Tsidzarcha vidzardep meg. Skolfi gjøre bagetjestaki. Gå så fall heivi. Nå at det gullorskåte var råsat sutnje genrauke. Og sjelene vandret, var helt stille, gjemte seg I tregreinene, under stein, ved elvebredden, hvor som helst, I spurvens kvittring, eller uglas runde øyne, der det var mulig, slik at de forsiktig tok til å høres hos den de vekket. Si siva halle sammelachai jukat sarahka vara. Ja borrat leibalme ropmasha. Mutta gen vara echa juket. Jöke sonnebeive. Ja gen ropmasha borret. De beskyldte samene for å drikke Sarakas blod og spise leibalme I sitt legeme. Men hvem sitt blod drikker de selv hver søndag, og hvem sitt legeme spiser de? Matarakut masse olo manai, garra ellindilin. Njora manet ei zaudsem, davia ferdjetje hauda ditt mana, ja god ditt baiki. De mistet så mange under hard himmel. Spedbarn klarte seg ikke. Ofte måtte et barn begraves og stedet forlates. Goki heige mange, gullo jetje ein, mæla kjerrumat. Barachat churuvo orpsmanai havaduvun morrashi. Huike audin metsi deva. Nuate joktaje arvandok. Lang tid etterpå hørtes ennå barnegråt. Gjenferdene ropte de foreldreløse barnas kvestede sorg. Ropte øde skoger fulle, så ingen våget seg dit.
Kiitos ja us lihkukirjen tällä maailman Suomea leffastas ja päässä saasta alla att odegirjibirja millä ilman me tuoda åtnelle ilman det där mai det där gott aipas varas ja musi kyllä vähän era man aika nälgi mutta kun just tien loa att det gjort sin det kyllä heive voitse mainu era vuosjärra tusko kun mun mielestä on Datan lä dei ahkuibere ja gaftsi-bolva ahkuibere ja mutta tätä maida lokta tan tuolla vuoftella vel kuhkeli många läbbuiden da historia ja nädan okti ja såltsen tolus samme oskun jahkun ja nuppeda förstås maida den gejis för eräväs millä opnabeitili ja hastelusi birra ja mun mielestä fatmastakin hui vahkasit että ahkuutta ledeus tätä loftelakka historialus muistelus mutta että tässä sadda just den lakka mudan lak happen gejida hui äigegautilis muistelus maita mun det här joko tässä us jäi tätä ja joo tällä tietysti takkar girji tuohkin maslanu olu muistelus tässä lää manga chilkehus ja maida manga chilkehus tässä että muutat alki ja jakan tuspate katsella tambira manga mutta tällä masan hui keltulas ja juovuutta ja mutta maida että sitä sirdit era aikide ja muistelit tai birra kun mun mielestä tällä tehdässä että tässä on muistelusimi puhta tai ahkui birra manga että lähdet tuossa että måle ja mun on tässä tai diftamin lokin täällä sulstaten tämän mun tätä kalkaa taatsa oskuvi arimäin oskuja että den erohusa tässä tajoi ersals muistella että jäidän oppa den kirjibirra että mo tasle mankai adjomi kuitenkin adjomi muistelus just nu ja det uslemai hastelus så det som är kun det taatsa arvostolla me ota poot että man muuttu sille fätten den kun det just det että tjengal vuotta ja det tjiknal att muistelus että millä masle ös ja kädet ofta käibe ja samma kultur adjumi ja doodamus että fättet ollistan sistualu mutta ja tällä ei millä hui Suomeen ja saamme kirjallisuuden kun tällä että fatmasta nu Oulu ja manna nu kuhkas mongoskooli mutta tätä perustuu meille lihka puhtaigi että maan kuuli meille johtimen mutta mun jutsin mun mahtsantele tässä millä jolkailet vuosikaudelta kun just tätä titel että valva pulles skyen bränner det hui dramaattilas titel mutta ja on muistelen että alemani dunja parkadeettiin det mi päätsi väivä dunja että täällä on gildi namma ja manin tak hei no tankalin just det miallei muslimersen tauja nu att det titel att girji titel båt parkadeet mutta äsken det gjorts in den godon på den göra att måla man det obdiker ju ja tässä lämmäsen dammelän gevahan titelin jokin titel ta kauno muhtin tiftas mutta tämä titel ei kaun koskeja ja tällä tuotta tällä dramaattilas tällä maita sahtelekt hui abstrakta titel att just gjort sådan ei han balvas sätta bollit ei sahtko bollit ja mun mielestä että muistelus että
Sistis tuolle vaikka munina kievahan dramaattilis kielä ei tiiftajun. Tajun nu dramaattilis muistelu siesaltis, kun ei guldela. Ja mun tietysti tiedän vähän äänet ei pidä tietysti kun olen lohkan tai muistelussa. Mahtleikki vuodatun tai tiiftaita. Mutta mun mielestä hoidui heivämin huipuudessa. Ja mä että väliin tai rukses postaavaidassa. Ja tälle voidaan röftluota tai kovaita. Mä Kjell-Ove Storvikil ja Rapmuhtin sais tjohkami tuote. La kovvidaiki, la kovvin. Mun slammersan outsparkudai. Ja täällä dat olkus kovva. Ja tähän on maailman dramaattilis. Ja det vilken tai rukses imni väl den tai bostavaide. Det tai mä nuotte jo maantelga että tietty haveldan väl äänet. Det var lätt säget la huivattis chiliget tackar girji parkubirra ja dikte girji parkubirra ko tällä mun tätä mua kanssa chilk mua lära ta parkuvan ja kun tällä huijolulla vuodutuvun intuitionaala. Ja tämän mun on ahpana, että huidee häläs tjovut. Kun tämä intuitiona täy ja tjujuha muhtin kuului, millä huidee häläs. Ja tämä ei sikkara, että tässä kannat nyt tjelka sääni jävitsaleikki. Just tämä tältä ja märksötä, että hoftelakkida intuitiona muisteli tunnia, että det riftes häpmi tämän muistelus sillä poesia. Mun smärtan on kun han låter kai mai mähtsä vähän angela että maanpiirra kirjille muotin säänneen väl dam mutta han lää ofta han lää tuotta muistelus ja där han väljer eller prosa där så väl faga prosa är det mutta de lä fäljen poesia det man inte joo tällä mun mielestä just nuo naamuin eskeä dramaattilis muisteluset. Ja det mun gagnahin että tai ainakin muotin saanin muistelit. Tiettuha ja muistella olu ääne kuten että mutta mulla mun on paremmin viidassa tänne fattan många jovlai te alkahan prosa Charlosa tai muistelussa ei vuotulla. Nu får man smärtamus och osti ju bis Amerika algotjärt dikte Charlie Joy Harjo. Det källa med det lång poem det kokestifta man här så bjäntele det novella mot det sån ledatchen ofta gör det håller med så sån när då det är poet det dotter våra muitelägen det truth tellers ja det då det måste happy med opanasia gaun och lär just det poesia. Ja musko da maidan verkar. Joo, mun jakkan tappodi ersaltista että da ori muistelemin olu chelkasampudat poesia happy go aina takvida go dan bahtikidis mikalkala prusa takalka tarkilli. Ja taas lähdus. Tällä aipsiera on samekielellä ja sami lähdus ja sami virrasis.
Sitä on kyllä mest det valjoista, että on mitä tajaa, että saamme kieli källä alus odda poesia, jota niin kuin kielellä ja satsöllä poettels. Että nu får mun gjort som tälle hui teko tahtuu muistelus tai ahkuipiirre ja tai soaipiirre. Mun mielestä kaadaan kun että nu läikki tälle männään kulteli kolmok hälle soaipiirre, kun tahtan tälle ja käikekollu ruoftuista, että hän läivät muistelodda soaipiirre, mutta mun läivin täyjä kiessä tälle ja koita hiimuväläsle numelläkin tuossa. Mutta talko looken tugid ja erinomaisesti on niitä, jotka looken oktivel tjaadetaan. Det fakka päätsi mieli, että tuu vähki muistelitte ahkuipiirre, että hän leijä salsta männään te kuulen tai olemoi tälle hallamen soaipiirre, kun hän leitua ei tuossa muottiin sääniin ja kovia kielään, että muottiin sääni muisteli, että tämän ja tämän olemopiirre. Mä ei ole nyt sulli sama ahkäsotsitelle ja tiedä, mä ei ole tietty mielellä, että tahkaan te hiljaa on periaatteessa työ päältä juuri tai lämmöstä. Mun ahku kohta hietna lämmössä tuo päältä. Ja sua ei kevahan mankai sääni. Tämä oli muhti, millä ei tuossa, että naa. Ja on musta tiedämä ja voi viltekaan. No, että sua ei lämmössä huite hälätsä mun. Ja mun mielestä on rupeva, että leikka meiltä hoppataan challenge-prosessissa. Just. Ufall. Kun ammatas leijätiän kuului musta asta, kun moi kaunuthin tälli nu tuotelas kirji ja nu saastallan tuosi jäsaltstartsle pere tuotelas, mutta että kuitenkin moftiaatti muutas just tämän, että järjätus, kun on chilikke ja muistella nu raapasi ja sitten tuo, että ahku iätsä muistelit. Ja diemo johto yössiän poesia, se on ofta lakka päässä fellaakkola bei olemoita ja muodolle toudan den kaskavuoda kun tämä hiukan kaskadasta, mutta tämä kaskavuotta tai käy piirra muistella, ja käy muistelu, se ei muistella. Joo, mun kallemus on huilahka, tässä on tämmöistä ellide. Ja velege lemmäkkäärinkin eli kudononplutsuuden jäissä, että horuide leidas elli. Ja tuo ehtsas ifall suseljan kalsani sus leke takkar berätta leidas. Ja det du ska iläntas munen att tackar mig aina där jag kuulan. Att mutta just den challenge-process de veka laaka de karaktärer i mig birra kärlek nu att det läips det huide hallas just den det sanida ja det ska det hela nu att det ska de för det alkai muhtin sais challiga det så att röda mangia det sania moda i vilka hokti ja godeman sania båten och det är challenge processa är alltid ja duapelta muistelus ja tietysti että muslimus on hirveän paljon vähki tai muistelus ei kaunat lämmössä muu abba bente kille vähkhan muuta ei niin kuin tämä paljon sammus muistelus tämä heille takkara mai tavalla solmus sähtää kaunat. Därför tackar att bäst tai arkivaida ja kalduida goslädat ja kirkkukirjiitä ja puokkostettat faktatiedot bothoudan. Ja mun on gevahan huijollu faktatiedot just tämän, että muisteli kuästä, tämä holmus eli
majai, kas jäämi, kalle määnäletje, kas naitali ja puhtei. Että takar faktatiedu hatte ta hersals jo chatne den aikudakin historias ja mutta mun teoduske vuortana just taatsa että majetat ja arvostalti kalkipatte ja se mun jo vuortana tapot maihti muhtana että länkevahan just tei jakelo ja muistelit puhtei kun taatsa kirjallisuudessa tai mäfsai maikki. Mutta saamen kirjallisuudessa aipus erilakai. Jotain mun mielestä tehdään lammus. Mulla on jo kerkkusfestivalisikin. Tämä on smihtenkin just det että oli hui imas lohkaa tai käy naamatus guostas jäädi guostas naitteli guostas jäämi manka määnelle mutta tätä oli faktisk poesia ja tätä heivet ja se okti tätä muistelusti nubuudesta mun äsken mähtsä moddi tiftade gjort sinne mutta låken det darga låsi mai että darga jorgalusi että mobak mutta det tvätcha då där poesi det ledeus juodan ja den oktovuodas massa että chatna med det dagen ja mun där eskegoloke mai den där mun märker just den där skölfi gå den että muistut kooselle tjähkään kooselle jalkaan kooselle pähtsään ja on ofta lakkedas valta olles min kovlu min ena dag låti älli melde että si oftas min go muitet och det märker det että tjähkään skölfi gjorde på getstaki mälsle detta kami tämä on niitä skölfistä jos liaino större chalmi för no joo mutta no ammatti päntä no ikään tässä kun tämä gjort sen det hette kun det var slamsuitstörre verken ja något aljo chiligete det hade den gåva den äikis ja detta färdigt ofta att de lak esvietja med jällikä chattassa den äikä ja det pähki ja donhan mai koti manaigat dokko den Hedemark kun se nat jähtsum den pähki ja man ända just det pähki märkasumme birra just det kun don lä kuitsäppi das että muitra koostasля ja että shadda geografalles chanos mai joo no just Hedemark kui man kalle hui tehalas kun tältä leida muistelus mo matarahkubirra ja matarahkubirra en kullan sääniä mennä vuodessa jokta ja hollan subirra ja det må abba vente gamnaidan muistelus matarahkubirra att det sån lei många evakko sadde ju voi godat sån lei vanja sykeles poetsi ja kun pohtin ja fatnasmelde trendi mitä poetsi olmus sadde ju väke Hedemark ja doppe sån garte var salk så ofta min dan ikke lei hui fina hotell ofta Stockholm asistaikun ja det mun gjorde mun jälle det hallas manat och den hotelli eikä toppe ja mutta uskon mun nuotan olla siis kun mun gjorde mun kuulan muhtin saame akku cherruma läpi mutta mun en kuulla maike ja mutta kalkin tokko tai mun rinkin tokko tinklaan hello ei sillä hotella joudus ja siis hieja tämän vahkuluoppanuotte ilfeilas det var muistelinta muistelus ja fahki mullakin millä kolma oppaa aikumin tokko joo se on kaunella ainaitekin ja tässä ei nuoras mu vaida halmaidan ja muistelusan että mu matarahkulle joudun tämän hotellas ja Mihaili ma puettoko ihtjadit. Ta niin kuin oli mun jo hui tehdä puettoko vadsit i feskari trahpa ja puot
Että täppäs on leimuhtin eikä oudelko bitsi tokkar pohtsi stoppui. Toppe Hedemarkus ja Kosori kitadasti jo jäämi neljoi chiechs. Just det är väl märkt väl kuhkili många läbbor on naamat jo lämmöt käden och i kartan häxan. Saatko muistelita muistelus kun datan löytää puolta sammustan. Ja. Jos on asjaskohtui kudan on blochode kaksilois. Ja leitinki chudegettis. Ja son lei seva hallun att lei därpan rumpu. Nu karsi hatte kirkkovärde lei puhetsa. Ja olemaket asjaskohtu jäkkä tälle. Ja just kaun sivalaitsa. Ja poltu ju vaikka ellin. Mutta sulihkulei, että lei odda laakaalmai tai millä ei tope Norrlandssorg, mutta son jodi hidan dikki tjudekets. Ja tahalmaili son, kuten naahi bisseit, tai olmuspuoltimi, Finnmarkus ja Oppanorkas. Son lei toppe ja ison kaunan kärnakkulle ja son lei maiki puestuparkan. Son lei därpan rumpu ja det kartetat kirkkovärde kartte jäsmäksi tai saahkumanga. Koda tjaihuvu ja son tälle duabelte puote ja ne bygge tälle det kirkko olmoko galgedan kristillisvuoda ashiteikke säpmäi. Ja jos olmot parike vähäjä tai tuolton tuollososkumelde tai asjaskuhta. Just det, kun tiedäthän lääketankin naanabialle että historiallis muistelus ja historiallis tuottavuutta moi miljardin työhkin kun tämän tväykädus tjaadat on niitä naamaatan käsiä kun tällä poesia kirjoitetaan mutta tässä on lääda käydä muistelusta missionäri man tarvituhti man beder visaten tuolla mamma tai kulttuurilla saadvoima misletsä ja det just att vad det shadda väl kälkas in det sleda att USA no näbedili bedet det att han börjar jatka så det man kutaan ilma samma jag tog gerigo tuottavuuden kommissionen raportta ja att att han lållestanda samma ilibir ja dusta för så privata muistelus med lika man ofta väl siskeli kita sivu ja silloin muistelus Läkkus mähtän ja blir maide läadus juuridatum. No mun enakkalta pides mähtän kun takkar barkudan ja kirjin tällä manka ja ipachillamas. No että tällä osa tai saakka den tuottavuuden kommissionen tai piirrata kirjille jo kärvistolle. No että takkalla äänet takkar saithauset nuusaatai. Mutta tietysti kuappusaat kuoskahit tehallos historia ja tehallos muistelus. Se saittaa, että täällä muhtin lakai poesia bokte melde maita tjugmin den muistelus millä malla tuottavuutta muistelus den kirjis den tuottavuutta ja sen kommissionen kirjis kun solmalla muistelen etset ellimi ja muistelusai ja täällä maita tuottavuutas vuolekan mutta poesia haamis mutta ei fall fiktiona liikaa.
ei näitä on kyllä äidvälänä, kun tämä hillä fiksuun, että tämä tuottaa muistelus, mutta tämä puhuettaras muistelus, että tämä diitti. Ja kun tämä oli tämän mä miettein tätä, kun rahkaniskootin taas, että tiedän, ofta tämä lähdeus hui naana objektiilis muistelusta, meitä muistelun privaat ollut, mutta se on komissioni. Mutta noppitaan vasta mi poesia naana bjällillä, että tämän syötniä, chatniä, kun ollut mui vainmuita, että tämän muistelu. Det har varit väldigt jättmått den världshus. Ja, tällä dat mielenkiintoista spelli poesiassa että no tak ja meillä tehdäs maita että go geva poetallis muistelussa että takkalga muhtin lakkai teduskella challi hallu että tohpet muhtan olmogi lohkalla ja että takkalga doutut muhtin lakkai ja toppela tästä teduske tällä olu pautsas muistelusat ja tällä on hirmaatluus parka tai muistelussa ja on vielä tehty että tällä muu sookkalinjassa mutta tanssiammas haalidin tjäihit muhtin lakkai vuostostjokkisleitä koska mun haalidin tjäihis saamen nisun oli mui historia tämän ei oktaja tjällämpelä i tämän lakkai ja että tovtui peles ja maidalla gillen ja mä oon ollut musta lautumerkatitti maita diktaa en rohkivirsa ja mä oon edes muistelita mun alkahan tänne että kun alki skuvli tjejjak saadjan det bodi att som mahten sania darkela det bodi da skola almai så ei kun sopi ja tärpälitä mana aiva että tompaa läkjalla oppa ellima ja det challengen att det chuovuisu kedan sonna päjidi ja jäämi oppa ellima muuta chuot ja nie barika att muistelit ja erinomaiset nisun oli muita että det jäkla mahkeja ja on niin lemmittä mun ja huite alles challat raakati tifta ja tonnekin vähän saani uute tarkilli no mä jätällä samekilli joo että tällä muhtin lakkai raapma tai saami nisun oli mui Kutni jahti joo Le okteeda jahkungi le järgnamasid suhtsaandu nii algalla ju kuulema naamatan selles mõttes tean joo taki erinomaiset suutsi mun ja tällä ideuskem muistelusmateriaalia pirra se on jäämi 3 ja joudal kun mun riadin not mun päivän suukassi ideuskem mun ahkukoutslemme on huide halot kuapsa mun ja mulla no maailme ilus kun mun pesan shot paja sunnut pirra siis mesta päivälatsut tällä lämmössä nuu tehdä mun gilli mun adjumai mun maailma ainu ja puot mutta tällä ei tätä muistelusmateriaalia ja tätä hatte monin kullan supirra kassei monin jokta ja hallan supirra ja
Mu abba det ruske gamla I båta tai journala I Rønvik asylaskos som satt I voskerde også brukade guektelojes både I dokko I mahtan sania darugela ja seis mutta mati muisteli snaama ja mi isida nammalei ja kosorui ja addi mai kosson lei pata no ta keva huvide takten ta ja naips seakanankal no att sån lei takkade det och balkissa tai munne tai åts tai mangoskoulu tai era materahku ja su muitlis ja että jäämi tokko Hedmark mest då Diana Wallesteder och då ja enkä monte pirahku suetni su neida I Kwasse ja Halland etnispirra det jos detta och miela kaunan su habdi kosella son haudaduf det jo aci jo tiedutan pirra että su etnille jää jotan tiedu aluaci mutta kosella haudaduf anja kun tällä meitä tieduhat te jäikin erinomaisesti suetaiki palkko Finnmarkulatsai oktras häbdit maten orks. Just. Ja vielä puhutakar tällä jo nu Israels pauchas muistelus att mutta tällä mä tiedä tuskin muhtin lakai muistelita tien muistelus millä kassia muistelu. Mitä mä gjort sen kun amassadda nu sävin ja nu lostes mieli den ja kun tästä kun mun oru moi lihke vähtimi vähäs että tusleda just oli illu mutta kun puolelle doudu työbel kun päässä muistelitaan ja että tästä leda kun no on ofta kai både minkä lohki melde tässä että vahpaat hui oludan tai diilin matta lämmosoudal det on lähdet vähän että moda halt lechuahtsan gidiano mutta tätä mutta just det sida sitten mannen moda kirjille oudana mutta mun gjort som että kun mä väldigt kanske gästigt mig då jakkan puuttuu kirjin diktakirjin ja illustrationat jos mun muistan että kuitenkin oli lotti kirjoitus erittäin mange optikt tosi jäärä kun hautasi tulla muijan kohdalla mutta kun ja tietysti just arbetstaggarna poäng då että mi säljer här sådana genrer ja nu går det rasta nu että saamme taite sähtele tälle säännöllä tälle onjolla tälle musiikalla stänu ja just tälle meitä kova tälle kolmo kova mieltäkin ja olkskova ja det kova matisesti det är on härliga grejer kuitenkin että manin on väldigt huijodani podijatti tuokkalkailen olkuskova. Kun ta sistis tuolla näistä jo puhutaan draama. Ja puhutaan kovat varjeis valtun. Ja Kjelluvuslekke oluaine kova kodat. Mutta teillä ei meitä tämän kirjeen, mun färtiin kaunistan balanssa. Mä oon ollut kova kirjoittaa tiftat. Ja det luopasade det tuokkoits podika meiltä kirjeen. Ja mun mielestä det kova lävä meitä tuo itses muistelusat. Det heillä mankelakkai illustrationer tai teeftaita. Mutta luontopirra ja takkar
Det sellaista chilkekkiä, että maatalle ja kun muistelihes ja täällä sitten ketki ferfas tällä teo tachujstepe teo mahdollisesti. Ja tällä tohto tai ketki on mä nuorena mä chat mä maittele Kjell-Ove, hvor det bildet med rullesteinene fra? Nærheten av Skallet. Skallet, ja just. Ja. Ja teillä maittaa takkar, jos on myös juursa tällä takkar, tällä mierä kats, mutta ei ole no alki vuolikin teipahtil vaatsit toko mierä kättäi. Ja tämä hirsältsle jo takkar muistelus mun mielessä. Det diekt kolma gåva tässä det luops mat mä puhutte melde den kirjai. Mutta Kjell-Ovesla många fina gåvan. Du har många fina bilder ända från Varanger. Vi hade väldigt spännande resa i Varanger till Varanger-naturen och väldigt spännande. Kalle Tima. Jag var låg på tyskåt idag. Ja, och jag är inte angalvat. Okei. Mutta mä ei kyllä luopua, kun mä oon gjort sikkert att mä ajattelin, että hän just heivet alltså mä oon kärleken diftain että det luondu muista ja att han leijär smälde muistelemänkä. Mutta että sadda parallella då det gåvain että det leda luondu kostalle tähpät huvun just det akkurat varjeista ja mutta det samma luontus. Ja suomalainen palva jonka tuota kun puhutsen on ne että nu just nu oppasta på väldigt ja nosta ilmiä ja puhutte mättä kävinga tällä rapsiskoodi ja stokki tuo palva halmi palva että mun jutsin että kenelle jättämin koska mulla on jouduuset det oli varit tunnoita kovia että mä käydä topstus että tässä lähtä kuullettua okti ja kuullemältä tässä. Mun jäkki moi tarpeen mun sikkari lifti joulujärne för mig halla mutta ganska många pottu sähtele katselta mutta mun det oli kekko että kalksen katselta tässä mutta vi går luopta lookkamia välnu että det mutta ouda kun luotte just olugiitu saastelu. Ja, mun luon den mangemorsstifta den Tjokkaldas. Jag ska läsa det sista diktet i denna boken. Väket mot kärrot vajelduvun kaatnjali. Väke morapat giddejuvun aatjai. Väket mu võhtit palgai. Väket mu kaunat voimalas jiena. Väke mu ootsat tšihkujuvun saani. Suoleduvun kiela vai peesosin muistalit. Hjälp mig att gråta de glemte tårene. Hjälp mig att åpne de låste kildene. Hjälp mig att spore stiene. Hjälp mig att finne den sterke stemmen. Hjälp meg å finne de gjemte ordene, det stjålne språket, slik at jeg kan fortelle. Gito.